Tänään meillä on tämmönen Amerikan mailta tullut paketti. Katsotaanpa mitä tämä meidän Custom Signals Pro 1000DS. Tuommoinen tutka ja pari antennia ja tarkistusraudat kans tulee niinku matkassa. Papereita on sitten niinku kolmin kappale heti niinku kunnolla. Ne voidaan panna erille. Sitten ruvetaan katsomaan mitä tämä paketti on syönyt. Saksalaista juttua on ja täällä on eBay on kans pistänyt pikkusen oma juttu sen. Sitten otetaan varovasti tuo. Teippipolitiikka auki. Ruvetaan tutkimaan mitä tämä. Tämä on ihan hyvä kans tämä työkalu. Meillä on ensimmäisenä kaukosääjin. Sillä saadaan lukittua nopeus ja etu- ja taka-antenni valittua ja sitten tuosta saadaan paussille ja näin. Kaukosäädi olisi siinä. Suhteellisen hyvin on kuitenkin pakattu tämmöisen paksun kuplamuoviin. Sitten on tuommoista ohuempaa kuplamuovia vielä tuosta ja katsotaan mitä tältä löytyy. Siinähän se on. Custom Pro 1000. Tämmönen lehejä. Täällä on nämä viritysraudat, eli voi tarkistella, että mitä näkyy. Antenniliiti on vähän päässyt irtuaan tuolta sisältä, mutta tämä nähtävästi hoituu hyvin yksinkertaisesti tuo. Motterin laittamisella. Otetaanpa siihen avuksi taas tämä nyt se on niinku antenni on siinä. Toinen antenni on täällä. Ja virtajohto on sitten siinä. Eli tämmönen paketti, tutka ja pari antennia, kaukosääni. Siinä oli paketin sisältö tällä kertaa.